Tervetuloa kaikille tähän Yrittäjäksi Lappiin ja Muuvi-hankkeen jatkuvaa oppimista Muukilla seminaarin iltapäiväosuuteen. Ja tallennus meillä on tosiaan jo päällä ja muistutan vielä osallistujia täyttämään ESR-henkilötietolomakkeen. Iltapäiväosuus meillä alkaa sitten ammattikorkeakoulun rehtori Riitta Rissasen puheenvuorolla. Sen jälkeen sitten jatketaan tuolla Tornion kampuksen Minerva-studiolla. Meillä on siellä paneelikeskustelussa alueen yrittäjiä ja yrityskehittäjä. Ja on tulossa sitten mielenkiintoinen paneelikeskustelu iltapäivällä, mutta ennen sitä tosiaan päästetään ääneen Riitta Rissanen ja Riitan jälkeen on sitten vielä Antti Haasen puheenvuoro ennen paneelikeskustelua. Ja tosiaan minun nimi on Päivi Alapartanen ja minä toimin tässä Yrittäjäksi Lappiin MOOC-hankkeessa sitten projektikoordinaattorina yliopiston puolelta. Mutta oikein paljon tervetuloa Riitta ja minä päästän sinut estraadille. Hyvä, kiitoksia Päivi ja tervetuloa munkin puolesta sinne meidän Minerva-studioon. Siellä on ihana studio katettu tähän iltapäiväkeskusteluun ja todellakin niin harmillisesti en päässyt kuulemaan aamupäiväohjelmaa. Meillä on ollut aivan loistava ohjelma tästä mikrooppimisesta ja näistä muukeista, että millä tavalla me voitaisiin näitä hyödyntää muun muassa jatkuvassa oppimisessa, mutta toisaalta myös siinä, että miten me voitaisiin lisätä vielä kannustaa korkeakouluopiskelijoita ja erityisesti nyt sitten me ajatellaan täällä Lapissa meidän Lapin yliopiston ja ammattikorkeakouluopiskelijoita ryhtymään yrittäjäksi ja minkälaista opetusmateriaalia ja innostavaa sellaista olisi mahdollista käyttää siinä. Eli aivan huikea aamupäivä ollut kaikkinensa tässä kokonaisuudessa. Mut nyt sitten ehkä tähän iltapäiväosuuteen, niin ensinnäkin tietysti mä haluan lämpimästi, mulla oli mahdollisuus käydä katsomassa ne kaikki MOOC-kokonaisuudet, mitä me on saatu yhdessä tehdä tässä hankkeessa ja tietenkään en niitä nyt vielä opiskelemaan ehtinyt, mutta täytyy sanoa, että iso kiitos yrityksille, jotka olette olleet tässä mukana. Siellä on aivan loistavia videoita siitä yritysten aloittamisesta ja yritystoiminnan pyörittämisestä ja siitä arjen todellisuudesta kannustavalla otteella. Ja minusta ne on aivan loistavia. Ja tässä vaiheessa tietysti mä haluan kiittää kaikkia teitä, jotka olette olleet mukana tässä. Ja luettelen nyt täältä järjestyksessä, en tehnyt tästä mitään diaa tähän, mutta todellakin kiitos Miikka Niemi yrityksestä Flatlight Creative House. Olet ollut mukana tässä toteuttamassa tätä meidän sisältöä. Reijo Angeria, Mustaparta Hotels. Juuri tänä aamuna palasin tuolta Torniosta, että siellä hotellissa yövyin kyllä taas kerran, oli kiva. Juho Kuure, Kaamos Kahvipahtimo, kiitos siitä, että olet ollut mukana tässä meidän yhteisessä hankkeessa. Kai Kostiander, Tornion Panimo, nyt en kerennyt käymään kyllä Panimolla ostoksilla, oli sen verran kiire aikataulu, mutta tuttu yritys ja kiitos Kaitsu, olet myös ollut tässä mukana. Sitten Judy Tai, Psycho Noodle Bar, kiitos sinulle myös. Tärkeä ala meille kaikkinensa ravintola-ala, palvelualat, jotka tarvitsevat myös uusia yrittäjiä tänne Lappiin. No totta kai House of Lapland, Sanna Tarsanen, olet vahvasti ollut mukana myös tässä. Matkailu on iso alue yrityksille, yrittäjille, tuleville ja oleville yrittäjille tällä hetkellä Lapissa. Samoin Bliss Adventures, Arturi Kröger, kiitos sinun mukanaolosta. Miia Taival-Antti, Seikkailupuisto, Pyhäkuru, siihenkin olen päässyt tutustumaan henkilökohtaisesti. Vietän aika paljon aikaa pyhällä vapaa-aikana, eli tämän yrityksen tuotteet on tullut kyllä käytettyä, että kiitos niistä ja siitä puhe, että olet ollut mukana. Päivi Valle Paapero-yrityksestä, Jonna Tiitinen, My Favorite Piece ja Valtteri Aine Oystä. Nämä kaikki upeat yritykset on mahdollistanut meille todella hyvää oppimateriaalia meidän opiskelijoille siitä, että
tai elinkeinoelämän edustajille, että miksi kannattaisi tulla yrittäjäksi Lappiin. Meillä on tietysti ollut mahtava joukko meidän omia asiantuntijoita sekä Lapin yliopistosta että Lapin ammattikorkeakoulusta tässä mukana, ja toivottavasti muistan kaikkien nimet luetella, mutta haluan tietysti kollektiivisesti kiittää jo kaikkia, mutta Kati Koivunen, Elisa Maljamäki, Mika Salo-Heimo, Katja Kankaanpää, Tiia Lämsä, Antti Haase tietysti olet ollut mukana vahvasti, Päivi, joka avasi tilaisuuden, Minttu, Meriviran Minttu, Marjo Jussila, Timo Hämpää meidän yliopistosta ja Sakari Rousu, ja sitten meillä on vielä ollut yliopistosta opiskelijoita ja muutama tutkimusapulainen. Eli kertoo sitä, että joukkovoimalla on tehty näitäkin tuotoksia, mitä me saamme sitten jatkossa käyttää nimenomaan tässä vuoropuhelussa elinkeinoelämän kanssa. Mutta sitten oikeastaan se, mitä haluaisin tähän iltapäiväsessioon ja tähän hyvään paneelikeskusteluun vielä niin kuin omana näkökulmana tuoda, että kun me mietitään tätä Lapin tavalla elinvoimaa ja sitä, että mistä se kasvu tulee, mehän kaikki tiedetään se, että aika paljon nyt viime päivinä käydään keskustelua siitä, että millaista kasvua Suomeen haetaan. Meillä hallitusohjelma tällä hetkellä on valmistumassa toivottavasti tuossa ennen juhannusta, ja kaikki haluaa tietysti Suomessa sen, että meillä on mahdollisuus täällä kouluttautua, yrittää, menestyä ja hakea jokaisen maakunnan lähtökohdista niitä omia vahvuuksia. Ja kyllähän se näin on, että jos ajatellaan tätä Lapin kokonaisuutta, niin meillähän on tällä hetkellä hyvin paljon sellaisia myönteisiä asioita tapahtumassa myös Lapin toimintaympäristössä. Toki on myös haasteita, jotka meidän yrittäjiä haastaa, liittyy muun muassa osaavaan työvoimaan, saavutettavuuteen, moniin tämmöisiin ihan käytännön asioihin. Mutta mä uskon, että se sellainen viesti, jolla me yritämme täällä kaikki lappilaiset toimijat tavoittaa noita päättäjiä, liittyy juuri siihen, että miten tärkeää on, että siellä alueella oppilaitokset, korkeakoulut, yritykset, yrityskehittäjät tekevät yhteistyötä. Ja se, että me saamme myös meidän nuoria tai jo varttuneemmalla iällä opintojaan tekeviä opiskelijoita kiinnostumaan siitä yrittäjyydestä osana sitä omaa uraa. Ja siinä mielessä nämä yritystarinat ja esimerkit, jotka nyt sitten me saamme opiskella noiden MOOC-kurssien kautta, niin on kyllä todella meille tärkeitä. Me aiotaan käyttää näitä yhteisiä MOOC-kursseja myös Lapin korkeakoulujen yhteisissä yrittäjyysopinnoissa, eli laitetaan sinne toki tarjolle, mutta toisaalta mä ajattelisin niin, että meidän pitäisi kyetä vielä vahvasti tätä hyvää tuotettua aineistoa levittämään myös työelämässä oleville ihmisille, jotka pohtii sitä, että muuttaisinko Lappiin, lähtisinkö yrittäjäksi Lappiin. Eli me tarvitaan aika paljon myös sidosryhmiä siihen tukeen, että nämä loistavat aineistot ehkä laittaisivat alkuun sellaisen kipinän, että kyllä, Lapissa voisi olla mahdollisuus tehdä liiketoimintaa ja se on hyvä ympäristö yrittää. Mutta näillä avainsanoilla niin mä todellakin haluan vielä kerran kiittää kaikkia osallistujia tähän MOOC-hankkeeseen Yrittäjäksi Lappiin, ja meille tämä on ollut myös aikamoinen oppimiskokemus siitä, että miten me teemme laadukasta videoitua sisältöä, jota opiskelijat voivat taustasta riippumatta hyödyntää. Mä toivon, että me levitetään näitä aineistoja mahdollisimman tehokkaasti eri foorumeissa ja saadaan sitä kautta tästä hankkeesta iso hyöty. Mutta kiitos vielä tietysti rahoittajalle, että ELY on ollut tässä mahdollistamassa meille sitten tätä työtä. Mutta lyhyesti näillä sanoilla niin mä avaan tämän iltapäiväsession ja jään pieneksi hetkeksi kuuntelemaan vielä ja sitten joudun siirtymään toiseen tilaisuuteen, mutta terveisiä sinne Tornioon. Tänä aamuna tosiaankin heräsin Tornion aurinkoisesta ympäristöstä ja
ja kylmää oli, mutta jotenkin se näytti minun silmiin ihanalle. Kiitoksia.